Onneksi tänään on viikonloppu, mut eiks Sandran pitänyt meille tulla? No, mennään mukaan. Sit aamupalalle. Näin se. Ai, Sandra taisi tulla. Moi Sandra, tuu vaan sisään. Okei. No, mitäs tehtäis? En mä tiedä. Mennäänkö sun huoneeseen? Okei. Otetaan vaikka kuvia sun väärentyä kameralla. Okei. Toi yksi on ihan hyvä, mut noin kaksi muuta. Mä en todellakaan zebra tai perhonen. Et niin. Sehän on samat kuvat. Ihan tylsää. Niinpä, mut mennään. Ja eikö sun pitää lähteä nyt 8? Joo. Moikka. Moikka. Mä voisin syödä nyt iltapalan. Mä menen nyt nukkuun.